The sickness that took our parents was spreading through the village. Eh? Onks tää pandemia? Hello ja tervetuloa takaisin Kenan pariin. Jatketaan vaan suoraan siitä, mihin edellisessä jaksossa jäimme. Nyt ollaan täällä taas. Iso puu, missä oli Taro. Eka kertaa nähti se semmonen hieno dramaattinen flashback. Oho. Mitäs noituutta tämä on? Miten teille puhuttu? I'm going to help Taro now, but it's not safe for you here. Go with Mr. Rusu. I'll find you when Taro is free. Be careful. Okei. Interact. Pretty. Onpa kaunista. Ui. Kestä kuinka kaunis. Se alkaa tärisee toi maski. Vähän spooky. Se hävis. Mitäs nyt? Joudutaanko me tappelemaan itse Taroa vastaan? Okei. Okay. Siellähän hän. Näyttää hän zombiilta. Hui! Aha! Nyt tommoset puujutut niinku nappas sen. Nyt siitä tuli tommonen hirviö. Eikö siellä pitäisi olla kettumaski? Ai toi on! Se on vähän muokattu vaan. Hui! Opin edellisistä taisteluista, että väistä oikeeseen aikaan ja tappelee vaan. Tää on vaan, että väistele oikeaan aikaan. Hop. Hui, nyt aloittaa se tekee jotain pahaa. Wop! Noni. Tää on vähän pahaa, kun mä en vielä tunnista, mitä se tekee. Se on helpompaa väistää silloin, kun tietää, että se tekee semmosen tsy-tsy, niin mä väistän tsy-tsy. Au. Nyt se tekee sen sitä. Au! Mikä oli toi? Sillä meni miakka. Okei. Okay. Älä juokse karkuun, I guess. Hop! Au! Mikä oli? Excuse you! Wow. Noin. Kiitos. Nyt me hiilataan se. Hui. Okei. Selvä. Räjähtikse. Tolleenko? No niin, nyt siellä on toi. Hei. Hei. Spirit Coin, yeah! XP-bonus. Ooo. Nyt sä et oo yhtään niin pelottava. Näloiko samanlaiset silmät? The sickness that took our parents was spreading through the village. He? Onks tää pandemia? Walk with our people. Guide them on their journey to the mountain shrine. Toi varmaan sille tärkeä tyyppi. Onko se nytten isä? Everyone was scared. I never felt so helpless. Saya wanted to stay. But I thought we could go to Rusu for help. I was sure he would know what to do. No, joo, Rusu on kiva tyyppi. Sitten olitte metsässä ja sitten something was not right in the woods. Oh no. I had never seen Rusu so worried. He sent us back to the village. And I knew we were alone. Tää.
I was all that Benny and Saya had left. Se on niinku peloissaan sit metsästä ja sit se kuitenkin jättää nää tonne. Okei. Okay. Mitä noi on? Ai noi jotain herkkuja. Okei. Okay. Keksee. No. No. Ihanat nää katsiinit, mä en kestä. Oo. Jättää noi tolle vielä. Kyllä tässä on monta kertaa käynyt. Älä jätä yksin. Jokin on vialla metsässä. Voi ei, hän oli niin huolissaan. Ja sitten jättää ne yksin metsään ja toi jättää vielä ne muksut sinne keskenään. Että... Mikä juttu? Oho. Oho. The explosion from the mountain shrine covered the land in darkness. Mitä? Mitä tapahtui? Sit lähti se joku semmonen spirittikyyttö. Oh no. No. Oh no. Ja nyt tullaan, nyt ollaan tässä kohtaa. Saya! Where are you? Hei, me käytiin tuolla. Toisen luola. Siellä oli se bossi. Au. It lasted for days. I searched everywhere for them. Hui. I was their older Aww. Brother. I was supposed to protect them. Se teki niistä kivi tommoset muistomerkit. Even now, it's hard to forgive myself. Taro, the children know how much you care for them. What happened in the village wasn't your fault. You will always be their older brother, and they still need you. Oh, mistä tässä välissä te tänne tulitte? Okei. Onks nää nyt niinku spirittejä vai onks nää elossa vai? Tämähän tarkoittaa, että noin muksutkin on kuollut. What? Nyt ne kaikki varmaan lähtee I'm pois. Sparkina. We can't take you to the mountain shrine. It's okay. You have to go now. You have to go now. Eli näiden piti vaan löytää toisensa. Ja nyt ne voi jatkaa tuon puoleiseen, I guess. Hoppas. Mahti pontista. Koko ajan sillä, I guess, en mä tiedä, ei mitä hajuu oikeastaan. Honor Taro. No, mennäänpä, menen. Onks tää kohta? End meditation.
me ollaan tässä tälleen. Mitä toi tarkoittaa? Olisiko mun pitänyt painaa jotain? Hienoja on maisemat, kyllä. On hienoja maisemia. Tää on varmaan tämmönen, missä sä voit vaan olla tälleen. Ja meditoit. Mä taisin painaa sitä. En tiedä. Ja nyt meidän pitää mennä tonne asti. Ja sit täällä meidän piti mennä tommoseen Mask Shrineen. Okei. Siellähän me tavattiin ekaa kertaa tää pöllöhepo. Joo. Eiku tää ei oo pöllötyyppi. En tiedä. Tää oli joku spirit kans. I know it was time for Benny and Saya to move on with their brother, but the forest won't be the same. It's natural to build a connection with the spirits we help. We give up a part of ourselves when they move on, but the bond still remains. The path of a spirit guide is a lonely one. There is still work to be done if you wish to reach the mountain shrine. A skilled woodsmith once lived in our village and built structures beyond anyone's imagination. Search the fields beyond the storehouse for her troubled spirit. Okay. Me saatiin tommonen maski. Adiros maski. Okay. Nyt me mennään tonne Spirit Barrier. Okay. Hello. Pääseekö me tänne? Pääsen! Nice! Push paikka. Lisää kylää. Lisää lutattavaa. Ei sillä, että mun piti... Ei, mun piti muuten palauttaa jotain tänne kylään, kun se oli varastettu sieltä. Mitähän se oli? Mikä toi on? Onpas joku... Oh! Sieltä tuli kaveri! Tervetuloa Papana Family! Miten tonne pääsee? Hui! Okei, ei mennä sinne päin. Mikä tää on? Tästäkään ei pääse vai? Sitä ei kirkota damagea. No ei pääs tonne puolelle. Tonne asti pitäis mennä. Eli me mennään takaisin tonne. Wow! Eikö? Kyllä. Okei. Se ei saa aukene. Sitten ollaan nopeita. Wow. Täällä paljon kimmaltaa, kun teen näin. Mitä noilla voi tehdä? Ehkä mulle kohta kerrotaan. Ehkä mä voin mäiskiä niitä jotenkin täältä. Missä mä nyt oon? Täälläkin on ovi. Hei! Ovi aukeaa uudestaan. Eikö auennu? Katsiin, okei. Kuka siellä on? Looking cool. You're going to need more power to get that door moving. Energy has not flowed here for a long time. The land has begun to heal. Is this your doing? My name is Kena. I helped Benny and Saya free Taro's spirit. I'm on my way to help the woodsmith. Do you know her? Yes, I know Adira. She's a great woodsmith. Adira. Se on sen nimi. Together we found a way to capture the energy of the mountain shrine. You look cool. Pommeja. She believed we could harness the resources of this land to sustain the village forever. Hello. But that dream faded long ago. We've only just met, but I can tell you have a strong connection to the spirit realm. You carry the same energy that flows through these roots. It must be what drew you to this place. Okay.
Oho. With focus. No niin, me saatiin. You can gather that energy. Jotain. Pum pum. Nice kiss. No kyllä animoinnissa heti kun animoidaan, your niin on silleen. Your bomb should prove useful in powering up all the old technology around here. We need to repair the power mechanisms to open the passage. Take a look up there and see if you can get things working. Okei. Selvä. Hold shift. Bunkhouse kertaan optiktu. Flow temporary. Ai ne... Ei ollutkaan pommaiskis mitään. Vaan se on niinku... Se on niinku... Levitate Maximus. Oh! Okay, joo, okei, okay, selvä. Mitä tällä tehdään? Se on vaan kivän näköinen, hä? Okei. Okay. Tuo toisen puolella on samanlainen. Mihin järjestykseen mun pitäisi saada teet? Silleen, että te hohkaatte vai? Jaha. Ei hohkaa vielä. Nyt hohkaa. Noniin. Okei. Okay. Miten mä sinne pääsen? Mä yritin mennä sinne. Kiitos tosi paljon, kun katsoit tämän videon. Jatketaan seuraavalla kerralla sitten tuosta. Ja joo, tää Kena-peli on vähän sellainen, että mä en tiedä, onks taas niin sopiva ns tämmönen tupe-peli, kun tässä on niin paljon taistelua ja ei ehkä mennä niin nopeasti storia eteenpäin, mutta toivottavasti siellä on kuitenkin niitä, jotka tykkää tästä sarjasta. Teen sen loppuun. Mutta jälkeenpäin ajateltuna tänne olisi voinut striimata. Nähdään seuraavassa videossa sinne eteen. Bye bye!